Moikka, Härkösen Jarno, Personal Trainer Akatemiasta, ja tänään mä haluan vähän puhua sellaisesta aiheesta, että kuka sinä olet? En puhu tänään siitä, että kuka minä olen, vaan siitä, että kuka sinä olet, mitä sä haluat tehdä ja mitä kaikkea sä voit tehdä. Eli tää on aika ajatuksia herättävää. Tätä mä käyn täällä meidän Personal Trainer Akatemian koulutuksessa esimerkiksi läpi heti alussa. Ensimmäisenä koulutusviikonloppuna pureudutaan sinne, koska se tulee auttamaan tosi vahvasti siinä, mikä se tulevaisuus tulee olemaan. Eli ei kannata jäädä odottelemaan ehkä, että jossain vaiheessa se valaistuu, vaan aktiivisesti työstetään sellaisia asioita. Mä tuun laittaa tähän vähän lisäkysymyksiä, niin mä pistän sut miettimään tänään, että mitä vastauksia sä laitat näin. Ja sitten me palataan näihin meidän koulutuksiin, me palataan niihin myöhemmin, katsotaan onko ne ajatukset muuttuneet ja onko se maailma avartunut ikään kuin sitä kautta. Monesti me mietitään sitä, että meillä on kaiken maailman uuden vuoden lupauksia ja muita. Sitten tehdään joku päätös, se kestää ehkä jonkun aikaa, sitten se jää unholaan. Mutta nyt mä kehotan sua, että sä otat kynä ja paperia esiin. Sitten siinä vaiheessa, kun mä sanon, niin pysäytät tämän videon, teet sitä ajatustyötä, kirjoitat niitä asioita sinne ylös, koska sitä kautta me saadaan oikeasti tuloksia aikaiseksi. Jos sulla on joku tavoite elämässä tai visio, kirjoita ylös. Laita näkyvälle paikalle. Ehkä myös kanna sitä joka päivä mukana. Silloin se muistuttaa. Silloin kun me lähdetään suuntaan ne meidän ajatukset sinne tiettyä kohdetta kohden, silloin me päästään sinne. Ei tämä ole pelkkä Härkösen läpinen, vaan tutkitusti on jo todistettu, että kuinka monta kertaa paremmin tavoitteet toteutuu siinä vaiheessa, kun meillä on kirjoitettu ne ylös. Meillä on ikään kuin itsellemme jo enemmän velvollisuutta toteuttaa ne myös jatkossa. Mutta ensimmäinen kysymys on siis, mitä monet opiskelijat meilläkin on havainneet, että tämä on itse asiassa se vaikein kysymys. Eli kuka minä olen? Siinä joutuu ehkä jonkun aikaa pysähtymään, miettimään ja raivaamaan sitä päältä sitä ulkokuorta pois. Eli paljon sellaisia asioita, mitä meillä on, että ulkoisesti meille ajetaan jotain malleja. Mullakin oli tietty malli, hei, pitää mennä tonne ja tonne ja tonne, ja sitten koulu ja sitten se rivitalo ja tiedättekö pari muksua ja farmariautoja ja näin, ja kaikki käytännössä toteutuikin. Mutta sitten mä pysähdyinkin jossain vaiheessa miettimään, mitä mä olen, mitä mä haluan ehkä tehdä. Mutta tämä ensimmäinen tehtävä, kirjoitat sen, kuka sinä olet. Eli lähdet kaivaan vähän sinne syvemmälle omaa itseäsi, että minkä näköinen sä haluat olla, mitä sä haluat, mistä sut muistetaan ikään kuin, eiks niin? Että semmoinen asia, visio itsestä. Eli nyt voit pausettaa hetkeksi, pari minuuttia, ehkä 50 minuuttia käytät aikaa siihen, kirjoitat asioita ihan rohkeasti ylös, ei sun tarvitse sitä minnekään jakaa. Jos haluat, tietysti voit vähän kommentteihin heittääkin video alle, että mitä sinne tulee tai mitä ajatuksia tämmöistä tehtävät herättää. Mutta nyt hetki aikaa siihen, sitten mennään seuraavaan kohtaan. Hyvä, sitten kun olet vastannut tähän, niin seuraava kysymys tulisi olemaan, mitä? Mitä sinä haluat tehdä? Tai tässä tapauksessa kirjoitan tänne taululle, mitä minä haluan tehdä. Ja tässä vaiheessa, kun te rupeatte miettimään tätä tehtävää, niin kannattaa unohtaa sellaiset termit kuin sitkun ja mutkun. Koska niin monen elämä meistä on sitä, että sit kun mä saan sen palkankorotuksen, sit kun me muutetaan sinne isompaan, sit kun mä saan sen työn, sit kun mä valmistun, niin sit rupeaa tapahtumaan näitä asioita. Mutta sit kun me ollaan päästy sit kun tilaan, siellä on tullut se palkankorotus, niin sit tulee se mutkun tila. Mutkun nyt pitäisi saada kuitenkin vielä se ylempi titteli, mutkun meidän pitäisi nyt rakentaa se terassikunto ja mutkun on sitä ja tätä ja tota. Sitten me ollaan eletty siinä sitkun mutkun tilassa seuraavat 10 vuotta ja sitten tulee se tila jossain vaiheessa, että oisinpä mä tehnyt joskus. Eli pysähdytään nyt, lopetetaan sitkun ja mutkun käyttö kokonaan, eikö niin, tehdään diili. Ja sen jälkeen lähdetään kartoittamaan tätä. Tässäkin sä saatat joutua kaivautumaan vähän syvemmälle tänne. Jätä taas sen, että mitä susta ajatellaan. Oot rohkea, koska rohkeus kannattaa. Rohkeudesta tulee lisää video. Seuraavasta videosta voitte kurkkia vähän semmoisia ajatuksia valintatilanteessa, miten me uskallamme tehdä rohkeita ratkaisuja, mitkä ei välttämättä tarvitse olla niin rohkeita, mutta me pelätään monesti niitä valintoja. Mutta tämän jälkeen, kun sä oot selvittänyt, mitä minä olen, mietitte, mitä haluatte tehdä. Mulle tuli tosi selkeänä joskus, kun mä pysähdyin miettimään se, että mä haluan kouluttaa. Mä haluan puhua ihmisille asioista, mä haluan puhua ihmisille hyvinvoinnista, liikkeestä ja siitä, että kuinka kaikki voi olla voida paremmin ja kuinka me voidaan jakaa sitä positiivisuutta meidän ympärille.
Mieti hetki tätä. Voit pausettaa taas video ja muutaman minuutin käyttää aikaa siihen. Sen jälkeen me mennään kohtaan 3, joka on tämän luennon viimeinen kohta, joka alkaa myös mitä? Kaikkea minä voin tehdä, tai sinä voit tehdä. Ja tämmöistä kysymystä, kun me mietitään, niin monesti tulee taas sellainen asia meille, mikä blokkaa meidät täältä. Koska meidän ensimmäinen ajatus, me ollaan suomalaisia, eikö niin? Suomalaiset ei saa olla rohkeita, vaan pitää olla vähän. Ei saa puhua, kehua omista jutuista ja naapurille piti olla kateellinen, mitä kaikkea. Niin. Sitten tulee tämä näin. En mä voi tehdä. No en mä ole tarpeeksi hyvä, en mä osaa sitä. Miten mä nyt voisin kenellekään mitään auttaa? Ei. Eli muutetaan se kokonaan, pyyhkästään se pois, koska sä voit tehdä ihan mitä sä haluat, eikö niin? Semmoinen hieno kysymys oli yhdessä luennossa tuolla ulkomailla, että voiko sä olla miljonääri? Voiko sinusta tulla miljonääri? No ei voi tulla. No miksi joistain toisista voi tulla? 0-miljoonaa. Koska se on päättänyt, että hei, musta tulee miljonääri. Ei se sen kummallisempaa olla. Päätät, rupeat tekemään joka päivä asioita sen eteen ja sit sä oot tavoitteessa joku päivä. Eiks niin? Eli lähdetään miettimään sitä oikeesti, että jokainen meistä voi tehdä melkein mitä tahansa. Meidän sanoa, että mitä tahansa. Ei nyt ihan väittämättä ihan mitä tahansa. Mutta todella suuria asioita, että jokainen voi auttaa. Liikunta-alalla on tärkeää, hyvinvointialalla on ymmärtää se, että jokainen voi auttaa jokaista. Sun ei tarvitse olla se maailman kovin guru jossain aiheessa, että sä voisit tehdä hyviä asioita. Koska silloin, kun mäkin menin PT-koulutukseen, mulla oli se ajatus, että hei, tää on sitä, että nyt tulee urheilijoita, lasketaan makroja ja tehdään niitä hifistelytekniikoita. Mutta se ei ole sitä. Mä kysyn jokaiselta ekana asiakkaana, että miten sä nukut? Se on ensimmäinen kysymys. Miten sä juot vettä? Miten sä syöt? Eikä se syöminenkään ole sitä hifistelyä, vaan montako kertaa suunnilleen päivässä tulee kasviksia, marjoja siellä syötyä. Riittävästi protskua. En mä rupea niitä laskemaan. Miten sä liikut arjessa? Istutko sä kaikki päivät täällä vai liikutatko sun kehoa? Eli kaikilla tämmöisillä vinkkeillä, nämä on tosi monella jo ikään kuin sellaisia, että ihmiset tietää, mutta miten me saadaan tekemään. Koska jos et sä nuku kunnolla, sä et voi hyvin. Ja tämmöisiä asioita, eli jokainen voi auttaa jokaista. Että ota lähipiiristä, kato ihmisiä, sun vanhempia, sisaruksia, kavereita, niin aivan varmasti silläkin vinkillä, että hei, pitäisikö sun illalla sammuttaa se some tuntia aikaisemmin ja mennä nukkumaan, kun sä oot joka aamu väsynyt. Parantaa sun unen laatua. Tai pitäisikö sun aloittaa se päivä sillä juomalla se lasi vettä ja kantaa sitä vesipulloa pitkin päivää mukana. Ne ei ole isoja asioita. Totta kai osa ihmistä tarvitsee spesifimpää, mennään sitten sinne urheiluvalmennuksen puolelle muualle, mutta tämän ymmärtäminen, että jokainen voi auttaa ketä vaan. Ja kun te löydätte sen oman asianne tällä, niin sen jälkeen te voitte tehdä siellä mitä te haluatte. Mulle kerran sanoi yksi kouluttaja, että kun piti unelmoida isosti, siitä on tullut sellainen lempilause Dream Big, ja mä oon lisännyt sinne, että Make it happen. Se lukee täällä meikäläisen salin seinälläkin. Elikkä unelmoidaan niistä, ja sitten jälkeen toteutetaan niitä. Ja voi unelmoida isosti. Eli ei vaan sitä, että hei, että kumpa mä saisin 3 kiloa painoa pois, vaan että hei vitsi, mä haluan isona, mä haluan asua puolet vuodet siellä Kalifornian rannikolla ja surffata. Oli yhden opiskelijan unelma esimerkiksi. Tai saattoi olla ehkä koko vuodenkin. Ja vetää siellä street workoutia. Mutta miettikää näitä kysymyksiä. Jos en muistanut vielä sanoa, pausettakaa. Miettikää nyt tässä viimeistä kysymystä ja miettikää sille oikein kunnolla ajatuksella. Hyvä. Näihin ajatuksiin toivottavasti herättää hyviä fiiliksiä. Tehkää se paperille. Tehkää kenties 5 vuoden päästä uudestaan, niin teistä tulee tosi hyviä. Palaillaan.